nuorempi sukupolvi ei välttämättä enää tunnista niin. näitä, näitä haamoja, mikä on täysin inhimillistä. Joo, ei. se on ihan inhimillistä ja se, tota, sukupolvet vaihtuu, mutta kiva niille, kuitenkin niille, jotka muistaa ne ajat, niin se on varmasti niille ihan niin kuin se Nilo Tärvajärvi on oikeastaan varmaan ollut ihminen, joka on niin kuin saanut, saanut koko Suomen imitaatio maailman hereille. Emme luule, että mm. <laughs> hän oli niin tärkeä. Niin se oli, sillä lailla, eikö se, se ole? Tämä on tällainen laatikkoleikki, tässä ollaan. Jaa, ja sillä lailla tällä lailla. Ei, nykynuoret ei varmaan ei tiedä enää, että kuka oli Tarva mutta oli, oli paha erittäin voimakas persoona kyllä. Kyllä joo, ja siis ne nykyiset alkaa olla kaiken maailman puhekursseja käyneet, oli ne sitten poliitikkoja tai tv -juonteiden. Ihmiset ovat varmaan jälkeen vähän pelkäämään omia, omia puhevirheitään, joka on vähän sääli, että jää ne tavallaan sille. Mm. Ennen oli persooni talo täynnä, että ho hei. Niin mä esitin Mymmärin. tässä sellaisen teorian, että jos tässä oikeuteen mennään ja Häviät. Niin mm. mahtaako rositakin joutua lihoiksi ja siellä Itissä sitten myyt rosita no kyllä varmaan väkirehuun enää sitten rahaa olisi. Okay. <laughs> Onko kokoomus uhannut muuten oikeasti mm. oikeudenkäynnillä? Onko mitään tämän tyyppistä yhteydettä tullut? Onhan sitä puoli vuotta, niin kuin neljä, viisi kirjettä. Neljä, A viisi kirjettä? Kirjettä mitä, mistä? Lakimieheltä. Joo. Jossa uhataan oikeudenkäynnillä. Miten sä oot ajatellut tämän hoitaa? Sä maksat ne hiljaiseksi vai? En tietenkään. Mennään oikeuteen. mennään oikeuteen, joo. Jos ja näin on tarvetta. Mitä sun tietenkään. lakimies en... sanoo, voitat sä silloin, jos mennään oikeuteen? No lakimieshän sanoo aina, että voitetaan. <laughs> Sehän on ihan selvä. Ei <laughs> <Joo, laughs> semmoista lakimiestä kaks, olekaan. Se on joka 220 euroa tunti kuulle. Niin <laughs> kyllä. <laughs> Ai <laughs> ei ole sellaista kautta. lakimiestä, joka sanoo, että nyt hävitään. Niin, ei, ei kautta. sellaista ole. Mutta siis 4-5 kirjettä oot saanut kokoomuksen lakimiehiltä ja, ja oikeudenkäynnillä uhataan, ellei leffa vedetä pois. Nyt se on joka tapauksessa tulossa. Eikö se ole pelota? Ei. Miksi pelottaisi? Mä oon semmoinen, joka ei ihan hirveästi pelkää. Edes vaikutusvaltaisimpia ihmisiä Suomessa. Oot kyllä kova jätkä, on myönnettävä. Mm. Aiotaan niin vaikeaa, että mahdollisesti synnytys lähtee käyntiin. Katsotaan, miten päästään vauhtiin. Manuela Fosko, tervetuloa. Kiitos paljon. Toivon tätä Toivotko? Kutta kyllä, Joo. Tämä olisi kyllä aika hyvä promo. Saataisiin nelosen viihdeuutisiin ihan semmoinen kiva. Mä oon kattonut sairaalasarjoja telkkarista ja todennut, että se ei voi olla niin vaikeaa sellainen kätilönä toimiminen. Niin, kyllä se jotenkin persoonat doulan. Niin, niin kyllä. Heti ei tule ensimmäisenä mieleen, kun sua katsoo. Niin, luottavuus herää. <laughs> kyllä. Joo. Ja sitten tällainen epiduraali puudutus, niin, niin tota, se me hoidetaan ihan niinku kuin nuijalla. Että... Niin, <laughs> niin, <just laughs> niin. <just. laughs> oikeasti. Hyvää huomenta, Manuela Bosko on vieraamme. hän on entinen Aitajuoksija, nykyään näyttelijä, hän on viimeisillään raskaana ja kaikki jännitämme, alkaako tässä toisessa osuudessa haastattelua kenties synnytys? Tämä on meidän toiveena. Jännitysnäytelmä vailla vertaa. Saamme otsikot ja vihdoinkin pääsen uunelma-ammattiin. Ei, ei tässä nyt vielä mitään hätää meillä, Osaan meillä mitään vettä ja tuoda pyyheliin tarpeen vaatiessa ja no, toimitiloissamme mm. on myös kuule sauna saatavilla, jos... Mm -hmm. Vanha Just... kansa synnytti siellä. Kyllä. Mites, jos ajatellaan tätä nykyistä sukupolvia, joka mediassa on esillä, niin, niin mm -hmm. mitkä on sellaisia suosikkeja, mitä, mitä nostelet esimerkiksi nyt kiertueella esiin? Kyllä Kimi, Kimi on tärkeä asia, mutta nykyään kyllä Timo Soini on niin, niin tuota, hän sanoo kyllä, tai jossain ohjelmassa hänelle sanotaan, että häntä ei imitoida, mutta kyllä Timo Soinia täytyy jonkun verran muistaa, että kyllä tämä kaikki lähtee suoraan ihmisestä ja täytyy sanoa, että siitä syystä on semmoinen tilanne meillä vallalla täällä, että herrat hyppii pöydille, ei sille voi mitään. Kunnia murhat. 2010 luvulle että keskittyy siis nimenomaan naisten asemaan tässä mafiayhteiskunnassa. Onko totta, että kunniamurhia tapahtuu yhä Italiassa? I d'onore Nell'Europa del 2014. Come è possibile? È possibile che ancora succedano in Calabria, in Italia. Eh, eh, infatti, il libro nasce per questo: per raccontare uh, una una storia una parte dell'Europa in cui ci succedono fatti così da medioevo Che rietiankire että halusin kertoa näistä asioista jotka tapahtuvat tämän päivän Euroopassa vaikka tuntuvat kuuluvan keskiaikaan Se noi guardiamo l'Afghanistan dei Talebani diciamo, come una cosa lontana invece in Europa abbiamo posti dove accadono questi omicidi? Talebani in Afghanistan Tuntù olevan kaukana Mutta sen sian uh, murhia Jotka ovat ihan samalaisia sama E dove le donne vengono Trattate come oggetti Come un, un oggetto Che mm, posseduto dall'uomo Naiseen suhtaudutaan Miehen omaisuutena e, e ne possono fare Quello che vogliono ja voi naiselle, mitä E il mese può fare quello che vuole e queste donne devono sottostare a delle regole a delle leggi della mafia, della ja drangheta. E se sbagliano, vengono uccise. Ja näin toimi, e se non vengono uccise. E questo, se decidono di separarsi dal marito, vengono uccise. Syystä, jos he avioiron, o, he e se vanno su Facebook con un loro nome con la loro faccia finiscono male. Eh, samoin, jos he sintevat Facebookissa omalla nimellään ja oman valukuvansa kanssa, niin on, on E eh, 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 non possono fare amicizia con nessun uomo. ystävyyssuhteita perheen ulkopuolisten miesten kanssa. Però loro le donne, ehm... alle donne ammettono che loro uomini possono, fare invece, possono avere relazione con tutte le donne. Sen sijaan mies saa kyllä vapaasti solmia avioliiton ulkopuolisia suhteita. Taleban. Tää. <hysy> <hysy> Eli tämä on ihan totta. 2010-luvun Italiassa Euroopan unionin alueella. Mä haluan tähdentää tätä vielä. Tämä kuulostaa häkellettelöltä. Asenne on rock. Radio rock.